Moi moi, mä oon Arja Similtä ja tänään mä oon esittelyssä meidän Forme-sarja. Forme-sarja on täydellinen sarja hiusten hoitoon. Sieltä löytyy muotoilutuotteet ja viimeistelytuotteet. Se mikä on aivan ihanaa siinä on se, että se on sekä gluteeniton että vegaaninen. Myöskin se, että tässä tuotteessa on sama tuoksu koko linjan, eli kaikissa tuotteissa on sama tuoksu, ei tarvitse miettiä, että tuoksut sekaantuvat keskenään. Se, mikä siellä on hoitavana aineosana, on kauraöljy. Ja kauraöljyhän on kylmä puristettua öljyä kaurasta, ja se tulee meille Fazerin tehtaalta. Eli ihan täysin kotimainen myöskin se. Ja se, mikä siinä on aivan ihanaa, on se, että ylläpitää ihon tuommoista suojamuoria, ja myöskin antaa kosteutta sekä hiuksiin ja kosteustasapainoon myöskin hiuspohjaan. Se imeytyy älyttömän hyvin. Et usein me mietitään sitä, että öljy, niin se ei ehkä imeydy, mutta kyllä kauraöljy imeytyy äärettömän hyvin sekä hiukseen että sinne ihoon, eikä se latista sitä hiusta lainkaan. Siellä on myöskin omega-rasvahappoja, E-vitamiinia, antioksidantteja, eli kaikkea mitä me tarvitaan sekä hiuspohjalle että hiukselle. Tämä sopii myös aivan täydellisesti curly girl -metodiin, eli siihen kiharametodiin, joka ihmisillä on tällä hetkellä hyvinkin suosiossa. Forme-sarjastahan löytyy erittäin ihanat hoitotuotteet. Siellä löytyy kosteuttava, volyymia antava ja korjaavia hoitotuotteita. Ihan ensimmäisenä meillä on täällä primeri, ja mehän usein ajatellaan, että primerit varsinkin tällaisessa voiden muodossa on erittäin raskaita. Mutta sitä tämä ei todellakaan ole. Myöskin pitkän hiuksen föönaamisesta on aivan ihana, koska se harja luistaa todella hyvin. Ja jos on vähänkin pörröisempi hius ja halutaan siitä pintapörröisyydestä eroon, tämä on loistava tuote viedä sinne hiukseen ja föönata sillä se suoraksi. Seuraava tuote meillä on tämmöinen curly bounceri, eli tarkoittaa kiharavoidetta, eli niin kihariin hiuksiin sekä luonnon kihariin, että myöskin nämä permanentit, jotka tällä hetkellä on hyvin suosittuja, saadaan kestävää, luonnollisen näköistä, pehmeää kiharaa. Eli lämmitellään käsissä ja viedään kiharan päälle, rutistellaan se kihara sellaiseksi, kuin se itseä miellyttää. Seuraavalla siellä on lämpösuojasuihke, joka on tietysti aivan ehdoton kaikkien meidän rautojen alle ja myöskin kaikkien föönäystenkin alle, jos varsinkin föönää kovin kuumilla ilmoilla. Mutta se, että tämä on loistava tosiaan, tekee kiharakampausta raudoilla taikka suoristaa hiusta, niin toimii kyllä todellakin hyvin. Ja sitten viimeisenä tällaista muotoilutuotteista me ollaan esittelyssä tässä setting lotion, eli kampausnesteeksi tätä voisi myös kutsua, mutta myöskin silloin kun te föönaatte, haluatte tukea, pehmeää tukea sinne hiukseen, joka tosiaan pitää sen kampauksen, minkä sinne olette tehneet. Tässä on ensimmäisenä meidän texturizing clay, eli mitä se tarkoittaa on se, että tällä tehdään sitä rakennetta siihen pintaan. Ja tämähän on hyvin mattainen, eli varsinkin miehet rakastavat tällaista, myös naiset lyhyissä hiuksissa, kun ei haluta yhtään kiiltoa, vaan halutaan se lopullinen mattainen lopputulos. Sieltä löytyy myöskin meidän styling wax, eli meidän muotoiluvaha, joka tarkoittaa sitä, että voidaan pieniä osia esimerkiksi muotoilla monissa tilanteissa, myöskin erittäin hemppo harjata pois ja hyvin juokseva, tällä saadaan kevyempi tuki, mutta saadaan se hius pysymään. Ja jos haluttaisiin esimerkiksi tämmöinen vähän wet look -tyyli, niin tällähän se saadaan hyvin helposti. Ensin käsiin ja sen jälkeen viedään lyhyen hiukseen, niin saadaan sellainen hiukan märän oloinen näköinen lopputulos. Sitten täältä löytyy hyvin suosittu dry shampoo, eli kuiva shampoo. Ja tämähän on niin hauska tuote siinä mielessä, että tätä käytetään valtavan paljon niin muotoilussa kuinkin lopputyötyönä, eli viimeistelytuotteena ja myöskin sitten ihan pesutuotteena. Eli niin kuin nimikin sanoo, kuiva shampoo, tätä voidaan käyttää niin, että putsataan sitä hiusta, joka on hiukan likainen eikä kerkitä pesemään, mutta myöskin ennen alle föönauksen alle ja myöskin sitten ihan viimeistelytuotteena saamaan sinne hiukan tukea. Eli erittäin monikäyttöinen tuote, jota ehdottomasti kannattaa kokeilla, koska tälle löytyy niin monta osa-aluetta.
Tähän korvaa usein tällaisen puuterin esimerkiksi. Tämä on huomattavasti kevyempi kuin puuteri. Tämä korvaa sen hyvin, erittäin hyvin tämmöisessä pohjoismaisessa hennossa hiuksessa. Sitten sieltä löytyy vielä kaksi erilaista lakkaa. Ja sieltä löytyy tämmöinen luonnollinen pitolakka. Ja meille kampanjahan kannattaa aina muistaa se, että kun on kaksi erilaista lakkaa, on tämmöinen vahvempi pito tai sitten tämä kevyempi pito. Eli tällä kevyemmällä pidolla, tähän on työskentelylakka, jolla me voidaan työstää esimerkiksi kampauksia. Me voidaan lakata, työstää lisää, lakata, työstää lisää. Kun taas tällä vahvemmalla lakalla me sitten viimeistellään lopullisesti se kampaus. Ja silloin kannattaa muistaa, että hyvin usein, jos tämän jälkeen lähtee vielä kampaamaan, harjaamaan, tekemään jotakin sille hiukselle, siitä tulee usein pörröinen, koska siinä on niin hyvä pito ja silloin se ei enää lähde ihan kevyesti harjaamalla pois. Eli näiden eroja kannattaa aina tarkistella siinä, että mihin tarvitaan mitäkin. Työstölakalla voi työstää hyvin suuriakin töitä vielä, vaikka sitä on siellä paljon. Mutta taas sitten viimeistelylakka, eli tämä vahvempi, niin silloin kun sen viimeisen kammanvedon sinne on vienyt ja viimeisen hengättömän, niin sen jälkeen laittaa sitten tämä. Muistattehan, että kaikki tuotteet valmistetaan Pirkanmaalla ja aurinkoenergialla. Nautinnollisia hoito- ja muotoiluhetkiä Formen kanssa. Kiitos, että katsoit tämän videon.